tuosta liikkeestä jo tunnistaa. Kyllä. Esteelle. Este numero 10. Ylittyy virheettä. Kiitos. Ja lähtövuorona on saavassa juurikin numerolla 21, Nikola Pitkänen, hevosella Lemur Stoinen. He ovat ylittäneet jo esteet 1 ja 2. Sekä juurikin ylittyvät esteen numero 3. Ratsukka lähestyy estettä numero 4. Ruotinta pöytä, jonka jälkeen tullaan tänne Levonmäentien ylitykseen. Ratsukalla numero 20, Emmi Laasa, näyttää on hieman haasteellisuutta. Tuolla vesiesteellä, esteellä numero 12. Ratsukka numero 20 otti yhden kieltäytymisen, esteellä numero 12. Tällä hetkellä ratsukka on juuri lähestymässä, estettä numero 13. Ja se ylitetään varhain lennät päästä. Ratsukko numero 21 on edennyt esteelle numero 6 ilman virheitä. Ja lähtövuoron on seuraavana saadassa Oulu-estekokeen jälkeen kolmatta sijaa pitävän numero 22, Emma Honkamaa, hevosella Dama. Ja numero 21, Nikola Pitkänen, Lemur Stoinen, on edennyt esteet yhdestä yhdeksään ilman virheitä. Lähestyvä kyllä tuolla, että numero 10, Koivu Tysty, sekin ilo ylittyy helposti. Hyvä pynde! Hyvä Lemu! Matkaan on lähtenyt kouluestekokeen jälkeen kolmatta sijaa pitävä 22 numerolla Emma Honkamaa, Rosella Dama. Tämä ratsukko on ylittänyt esteet 1 ja 2 ilman virheitä. Pyntä polkeetkin. Pyrita Petäjä, hevosella Aleksandra, maastokokeesta 0 virhettä. Lemmu Tolmas, eihän tää oo mitään. Numerolla 22 startannut, Emma Honkamaa, esteelle numero 3, tuluksi kieltäytyminen. Ratsukko lähestyy juuri tätä Levonmäentien kulutusta. Ratsukko numero 22, Emma Honkamaa.